Aloitko Antti Viljakainen Alfa Lavalin maanantain tekemä ostotarjous vasta metsosta irrotetusta ja pörssiin listatusta Nelesistä? On ollut viikon kuuma peruna. Nelesin suurimmaksi omistajaksi muutama viikko sitten nousseen Valmetin näkökulmasta Nelesin kosinta näyttää melko kimurantilta. Minkä takia? Valmetilla on strateginen intressi Nelesin sellu- ja paperisegmentin toimituksiin, koska venttiili liittyy olennaisesti sellu- ja paperilaitteiden myyntiin. Eli käytännössä, jos Valmetilla ei olisi ystävällismielistä venttiilikumppania, niin heidän kokonaishoukuttelevuus asiakkaiden kannalta voisi heikentyä. Tämä sellu- ja paperisegmentti oli Nelesin myynnistä karkeasti neljännes viime vuonna, että puhutaan kuitenkin suhteellisen pienestä palasta yhtiön kokonaisliiketoimintaa. Siinä muussa myynnissä, mikä tulee Nelesissä öljy- ja kaasuteollisuudesta ja kemian teollisuudesta etenkin, niin voi olla joitakin synergioita Valmetin automaatioliiketoiminnan kanssa, mutta se iso juttu on kuitenkin mun mielestä ne sellu- ja paperilaitteiden toimitukset. Ja mun arvio on, että Valmet halusi turvata tämän kokonaiskilpailukykynsä sijoittamalla vähemmistöosuuden Nelesiin se 15%, ja tätä kautta varmistaa sen, että se ystävällismielinen yhteistyö Nelesin kanssa jatkuu. Nyt tietysti pakkaa tosiaan sekoittaa tämä Alfa Lavalin tarjous, minkä he ovat tehneet koko yhtiöstä, ja tietysti Valmetin perspektiivistä ajauduttaisiin jossain määrin tuntemattomille vesille, jos Alfa Laval sais koko Nelesin haltuunsa tai edes merkittävän enemmistön siitä, että tosiaan tilanne muuttui yllättäen tämän tarjouksen myötä, ja varmasti tuolla Valmetin pääkonttorilla raavitaan päätä, että mitä hän tässä tilanteen suhteen pitäisi tehdä. Nyt tänään eletään keskiviikkopäivää ja muutama tunti sitten saatiin liputusilmoitus, jonka mukaan Valmetin omistusosuus Nelesissä on ylittänyt 15%. Se tarkoittaa siis sitä, että yhtiö on ostanut lisää Nelesin osakkeita. Onko Valmetilla tässä nyt riittävät syyt käsissä lähteä huutokilpailuun Neleksestä? No tosiaan Neles on jossain määrin strategisesti kiinnostava kohde Valmetille, mutta tietysti kun katsoo tätä hintaa, missä osakkeet tällä hetkellä treidaa, ja toisaalta sitä, että mitä Alfa Laval on tarjonnut Nelesistä, niin kyllähän toi hinta alkaa kivuta suhteellisen suolaiseksi. Tällä hetkellä yhtiön markkina-arvo on karkeasti 1,8 miljardia euroa, ja Alfa Laval tarjosi pikkusen vähemmän. Saa nähdä, paljonko loppujen lopuksi pitää tarjota, jos haluaa saada koko Nelesin osakekannan haltuunsa. Voi olla, että mennään jopa parin miljardin tienoille tai paremmallekin puolelle. Nähtäväksi jää, tässä on muutoksia tullut, ja varmasti vielä voi mutkia tällä tiellä riittää. Niin kyllähän tämä tietysti alkaa olla kova hinta, vaikka Neles on hyvä yhtiö. Ehdottomasti puhutaan niin kuin laadukkaasta yhtiöstä, jonka jatkuvan liiketoiminnan osuus on iso, kannattavuus on korkea, kasvuträkki on suhteellisen hyvä. Et ei missään tapauksessa oletettavissa ollut, että Neles olisi halpa, mutta tietysti kun miettii sitä kokonaiskuvaa, että se strateginen intressi on etenkin siihen neljäsosaan Nelesin myynnistä, ja jos koko yhtiö olkoonkin, että kyseessä on hyvä yhtiö, niin pitäisi ostaa, mikä ei välttämättä kokonaisuutena Valmettiin älyttömän hyvin sovi, niin kyllähän jossain määrin kyseessä alasta on, että onko perusteltua lähteä huutokilpailuun. Valmetin osakekurssi reagoi tuohon lisäostoon negatiivisesti, että markkinat ei hirmu innostuneita ole, että ainakaan tässä vaiheessa, että Valmet lähtee nostamaan omistustaan ja mahdollisesti harkitsee myöskin jatkoliikkeitä. Jos yritetään pohtia jonkinnäköisiä realistisia skenaarioita, mitä tässä tulevaisuudessa saatetaan nähdä, on pohdittu jopa semmoista, että Alfa Laval ja Valmet sopisivat keskenään, että Neles pilkottaisi ja Valmet saisi sieltä sen haluamansa osuuden. Kuinka järkevänä sä ylipäätään tällaista skenaariota pitäisit ja mitä muita vaihtoehtoja toisaalta analyytikon silmi pystyisit löytämään? No, tämä niin kuin venttiilibisnes on erittäin hajanainen. Tätä markkinaa pitäisi lähtökohtaisesti pyrkiä konsolidoimaan ja keskittämään eikä purkamaan. Eli en usko kyllä, että
että kummankaan osapuolen intresseissä on, että sieltä irrotettaisiin osia ja yhtiö pilkottaisiin ja jaettaisiin Valmetin ja Alfa Lavalin kesken, niin en usko, että tämä hyödyttäisi kumpaakaan. Lisäksi niissä sellu- ja paperiteollisuuden venttiileissä on merkittäviä synergioita muiden toimialojen venttiileiden kanssa, eli hyvin ohueksi jäisi se hyöty, mikä tämän tyyppisellä toiminnalla voitaisiin saavuttaa, ja ei varmaan niin kuin hyödyttäisi ketään. Tällä hetkellä näyttää, että Valmetin ja Alfa Lavalin sukset on suhteellisen tukevasti ristissä, eli saa nähdä, että onko edellytyksiä edes keskustella mistään syvemmästä yhteistyöstä tai sopuratkaisusta. Miten tilanne voi sitten päättyä, niin hyvin paljon mahdollista on, että tulee vielä tarjouskilpailu, tai sitten Valme taipuu Alfa Lavalin tahtoon, jos Alfa Laval saa tällä tarjouksellaan merkittävän osan omistajista taakseen. Kyllä pitäisi vielä pöydällä sitäkin skenaariota, että joku muu voi vielä kiinnostua, eikä nyt täysin mahdotonta ole, että Neles jatkaisi itsenäisenä pörssiyhtiönäkään, vaikka kyllä tuo niin tarjoushinta, minkä jo Alfa Laval nyt on tarjonnut, niin kaikkien osakkeenomistajien perspektiivistä tuntuu ihan suhteellisen hyvältä, että kyllä Nelesin liiketoiminnan pitää kehittyä niin kuin keskipitkällä ja pitkälläkin tähtäimellä erittäin hyvin, että yhtiöllä olisi orgaanisesti mahdollisuus yltää itsenäisenä yhtiönä sinne 11,5-12 euron kurssitasolle. Kiitos Antti näistä kommenteista. Jäädään seuraamaan, sakeneeko soppa vielä lisää vai mitenkä tämä saaga tulee päättymään.